tämän päivän aiheena on tutkia, kuinka paljon Tesla kuluttaa sähköä eri nopeuksilla. Lähdettiin Hyvinkään Tepoilin pihasta ja tarkoitus on ajaa pariin kertaan tuonne Myllykukon liittymään eri nopeuksilla ja katsoa sitten, että kuinka isoiksi nämä erot ihan oikeasti muodostuu. Eli testataan tänään nopeudet, että Cruisessa on tasan 100, 120 ja sitten vielä mennään tuolla vanhan tien puolella ja katsotaan sitten mitä tarkoittaa, kun ajetaankin vaan 80. Nyt lähdetään 100 vetoon, nollataan trippi. Ilmanvastus on suurin tekijä, mikä vaikuttaa kulutukseen, eli nopeuden noustessa kulutus aina kasvaa. Täällä Teslan mittarissa hyvin huomaa, että nyt kun lähestytään edellä menevää rekkaa, niin ilmanvastus tietysti pienenee, kun päästään imussa ja sähkön kulutus on huomattavasti matalampi. 175 wattituntia on tässä puolessa välissä lenkkiä nyt. Näin, nyt ajettiin 38,8 kilometriä moottoritietä satanen Cruisessa. Sähköä kului 6,8 kilowattituntia. Eli keskimäärin se 175 wattituntia per kilometri. Verrattuna tuohon sataseen lenkkiin, niin tää todellinen 120, niin nyt tuntuu, että vähän matka kulkee. Keskikulutus 204 wattia per kilometri. Nyt lähdetään viimeiseen koitokseen. Hermoja raastava testi. Pystynkö ajamaan 80 tällä? Tää 80 vie kyllä todella vähän virtaa. Tällä hetkellä ajotietokone näyttää, että vielä päästäs tätä vauhtia noin 330 kilometriä. Ja kun akku on jäljellä 61%, niin se tarkoittaa, että tätä 80 pääsis täydellä akulla huiteleen pitkälti yli 500 kilometriä, joku 530 karkeasti. Eli 158 wattituntia per kilometri. Yhteenvetona tästä testistä 300 kilsaa pääsee väkisin tällä akulla. Ja sitten jos ajaa rauhallisemmin, niin 500 kilometriä on ihan realisti. Eli jos siellä mökillä vaan on virtaa, niin kyllä pääsee Savon sydänmaillekin, ei mitään ongelmia.